Niin siinä. Joko työ. Kannattaa 12 täältä Life Centerin tiloista Tampereelta. Joo, upeat tilat on ollut. Pitää myöskin tämmöistä kurssia tässä. Niin, meillä oli täällä Kosminen voima minussa -kurssi. Ja sitten meillä on kaksi kurssin osanottajaa täällä paikalla. Ja sinä olet? Minä olen Saara. Saara. Ja Marianne. Yes, hienoa. Mikä oli päällimmäisiä tunnelmia? Tämä kurssin nimi oli Kosminen voima minussa. No, siltä se tuntuu. Päällimmäinen tunne on semmoinen hyvä, semmoinen on saanut luottamusta niille omille asioille, mitä on elämässä, niin saanut suuntaa ja luottamusta. Miten tämä oli kaiken kaikkiaan, kesti 2 päivää? Joo. Miltä se mitta tuntui? No hyvä, semmoinen intensiivinen. Intensiivinen 2 päivää, tuntui, että voisi jatkaa. Ihan totta. Joo, niin kuin ehkä niin kuin jokin ajan kuluttaa. Mutta, selvä. Mutta, joo. Mites Marianne? Joo, no sama fiilis mullakin, että voisi jatkaa. Mutta siis ihan huippukurssi. Mm. Joo. Todella omaan voimaan nostava. Mitä, jos ajattelet, että mitkä ne elementit oli, jotka puhutteli siinä? No sekä ne avaimet, mitä sai noista tulkinnoista ja sitten se rentoutuminen jotenkin, että se meni sinne syvällä. Ja sitten ne omat oivallukset sen kautta. Mutta sä teet itse myöskin samantyyppistä työtä ja samantyyppistä toimintaa kuin omissa tiloissa. Että miten sä koit sen, että tällainen rentoutuminen oli niin massiivista, että sitä tapahtui niin paljon? Se oli tosi hyvä. Se oli jotenkin tosi positiivista. Sitten jakso koko kurssipäivän ihan eri tavalla, ettei mistään vaiheessa tullut sellainen olo, että nyt tulee liikaa. Tosin mulla nyt on kokemusta energiatyöstä niin paljon, että ei ehkä niin helposti tukkaa liikaa. Miten sulla? Onko sulla kokemusta energiatyöskentelystä? Joo, on kanssa kokemusta ja tuntuu tosi hyvälle tämä yhdistäminen, niin kuin noin rentoutukset ja sugestiot ja sitten taas niin kuin, että no niin virkeänä ja sitten mennään ryhmiin ja jutellaan, niin sitten siinä menettää ajantajun sitä hyvällä tavalla, niin kuin, että sukeltaa sinne johonkin alitajuntaan ja sitten taas tulee tämä. Niin se tuntuu hyvältä. Okay. Te olette kuitenkin molemmat vähän työskennelleet näiden juttujen ja energioiden kanssa, niin onko elämässä kaiken kaikkiaan, tuntuuko tämä aika siltä, että niin kuin astrologisesti näyttää, että tässä on tapahtumassa tosi paljon ja tosi voimakkaasti niin kuin se muutospaine kasvaa. Oletteko huomannut sitten omassa työskentelyssä, että sellaista olisi tapahtumassa? Joo, mä olen ainakin huomannut tosi paljon. Että omilla asiakkailla kyllä kaikilla tuntuu se. Ja ystävillä koko liinko. Kaikilla oikeastaan. Jollain tavalla. Niin, jotenkin tässä ajassa. Selvä. Okei, me jatketaan Arton kanssa sitten viikon tutkiskelua. Kiitos kovasti. Kiitos. Tuosta se tulee meidän vieraaksi. On jotain niin kaunistakin katseltavaa välillä. Hyvä, kiitoksia. Kiitos. Energioissa niin edelleen ollaan lähestymässä tätä kriittistä pistettä ja jotenkin se jännitys tuntuu koko ajan, semmoinen paine sille, että jotain pitää tehdä. Joo, ja siinä onkin se yleinen tuntumakin vähän semmoinen, että se niin kasvaa ja kasvaa koko ajan ja se, että jotain pitää tehdä, mutta tässä on vähän elementtejä vielä, jotka ei oikein päästä ihan täysillä liikkeelle. Eli tämä on pikkusen semmoista valmistelevaa aikaa. Et nythän nämä on jo tavallaan sen huhtikuun kannalta niin aika vahvasti alkaa olla asemissa Uranus ja Jupiter ja Pluto. Kyllä. Et näin kun tästä eteenpäin niin on jo tosiaan
paikalla. Että ainoastaan Mars täältä Vaasta, niin Mars peruuttelee ja oikeastaan se Mars toimii sitten ratkaisevana. Että se on niin sen liipasin sormen asemassa sieltä, että kun se sitten tulee pikkusen tuonne vielä takaisinpäin sinne, että kun se tulee sinne 13 asteeseen, niin sitten ollaan 24-28. päivä huhtikuuta. Ja tämmöisessä, kun Mars on peruuttavana, niin siinä minun nähdäkseni on toimintatavat ja toiminnan kohdentaminen on silloin jonkinmoisen suurennuslasin alla. Ja totta kai tietysti sitten sen mukaan, kun se on, hallitsee oinasta ja skorpionia, niin heilläkin sitten se eteenpäin on semmoista hiukan valmisteluaikaa kaiken kaikkiaan. Kyllä. Ja näiden merkkien hallitsijana jo. Niinpä, että tästä niin kun voi vaan todeta merkeistä edelleen, että kauris, oinas, rapu ja vaaka, nehän on ne sellaiset niin paineistavat merkit, että paine tuntuu varmasti kaikille. Mutta tässä viikossa on kuitenkin muutamia tällaisia, niin kuin kaiken kaikkiaan koko ajassa on hyviä juttuja. Pitää vaan tietää, että mihinkä se energia kohdistetaan. Joo. Mutta sellaisia, jotka on nyt tälle jaksolle, tälle viikolle semmoisia, mitä kannattaa huomioida, niin Saturnuksen auringon väline kolmio. Joo. Et siinä on sellainen rakentava energia. On, ja tämmöisessä, aina kun on Saturnus tällä lailla rakentavassa aspektissa, niin siinä on mahdollisuus luoda jotain pysyvää joksikin niin, aikaa niin, ainakin. Kyllä. Ja ehkä niin luoda rakennetta tuonne pidemmälläkin tähtäimellä. Siinä vaan on tietty semmoinen sujuvuus asioissa yleensä. Voi ajatella, että tässä viikossa olisi sellaista energiaa, että pystyy laittamaan kuin palikoita paikalle ja että ne loksahtelee vähän tavallista helpommin. Eräs, mikä myöskin tähän viikkoon lähesti liittyy, on Venuksen ja Uranuksen sekstiili. Tämä tuo varmastikin semmoisia oivalluksia, että mikä on minulle kivaa, mihin asioihin minä ihastun. Tämä vaatii semmoista vähän tuuletusta tavallaan, ja hiukan, kun se on tämmöisenä sekstiilinä, niin se vaatii myöskin toimeen tarttumista. Mahdollisuutta näyttäisi olevan. Mahdollisuuksia, joo. Kyllä se sitä kuvaa, että on vaihtoehtoja, että voi tehdä jotain, nimenomaan, että voi pitää vähän hullutella ja pitää hauskaa ja nauttia elämän tämmöistä ihmeellistä erilaisista ilmiöistä. Ja nimenomaan erilaisuus, tässä on se sana, Venus on vesimiehessä, joka on sitten Uranuksen alaista aluetta ja nämä Uranuksen kontaktissakin. Niin. Ja juurikin tämmöinen poikkeuksellisuus ja vähän erilaisuus ja hulluttelu niin kuin kuuluu ehkä tämän ajan teemaan aika hyvin. Voidaan tämä viikko nimetä, että se on hullutteluviikoksi. Joo. Nautitaan kaikesta, tehdään kaikkea kivaa ja niin edelleen. Kyllä. Jep, oikeastaan ei tästä tän enempää, että ehkä vielä voidaan mainita tuolta, meillä on huhtikuun, tuossa, ootas nytten, katsotaan täältä, löytyy tuosta Astron sivulta ehkä superkurssi, joka järjestää myöskin täällä Life Centren tiloissa, niin tosiaan 5. ja 6. päivä. Joo, 5. ja 6. huhtikuuta. Niin. Ja ilmeisesti muutama paikka on vielä vapaana. Joo, tänne on muutama paikka vapaana, että sinne sä voi sitten miettiä, että jos sinne haluaa osallistua, niin aika pian kannattaa sitten ilmoittautua. Mutta se on hyvin intensiivinen kurssi justiin tässä hetkessä, että siinä kyllä varmasti sen kurssin aikanakin jo nousee semmoisia avaintekijöitä sieltä kartasta esille kaikille osanottajille, että mitä tässä ajassa voi ja kannattaa tehdä. Joo, kyllä sen lisäksi, että tässä oppii tuntemaan itsensä sen oman kartan kautta, saa useita näkökulmia, niin oppii myöskin tulkitsemaan muiden karttaa jonkin verran siinä. Mm. Saa todella hyvät perustiedot ja taidot näihin asioihin. Joo, tervetuloa sitten vaan kurssille. Ja näiltä osin
jätämme hyvästi tälle viikolle ja jatketaan taas viikon kuluttua. Hei hei. Hei.